Taitaa olla mikrofoni päällä. Erittäin paljon tervetuloa Golfpodiin ja uuteen aikakauteen. Me tässä tutustumme juuri parhaillaan tällaiseen uuteen podcast-alustaan ja teknisiltä ongelmilta toivottavasti tullaan välttymään, mutta katsotaan onko videokin mukana. Se olisi yksi idea. Peter Puhakka suoraan sieltä Toyota Avensiksen ohjaamosta. Tervetuloa. Mitä kuuluu? Kiitos, hyvää kuuluu. Odottanut tätä kutsua jo pitkään ja nyt se sitten tapahtui ja sopimuspaperit oli sen verran hyvät, että kannatti lähteä mukaan tähän, että lopetin kaikki muut työt ja nyt tähteyttä kohti. Kyllä, että sellainen niin kuin Joe Rogan henkinen niin kuin varmaan idea meillä tässä on, että lähdetään vallottamaan ihan koko maailmaa. Juuri näin, juuri näin. Se on yleensä helppoa tämmöisellä urheiluaisella niche-podcastilla. Kyllä. Sulla on Takomon lätsä päässä, eli tässä saadaan sitten ihan ronskisti tuote sijoitella. Mitä muuta sun elämään kuuluu? Mitä sä teet nykyään? Hyvää kuuluu. Aika paljon kaikenlaista, että piti vähän suplia, että saadaan tätä äänitysaikaakin johonkin. Näpyttelen tietokonetta päivät ja opetan golfia illat ja sitten pitäisi joskus vähän pelatakin, mikä kyllä on jäänyt aika vähälle. Mutta kyllä tässä kesän mittaan niin aika hyvin saa päivät kulumaan. Niin, että sulla on ihan idea pelata kilpagolfia kesällä Suomessa, sen mitä kisoja toki on. Joo, kaikki mitkä on tässä sille lähimaastossa, että pystyy helposti pelaamaan, niin kyllä se on tarkoitus. Koska sitten jos mä oon vähän miettinyt sen silleen, että jos ei enää pelaa kisaa, niin pelaako sitten mitään? Se on kuitenkin se, mihin on tottunut. Onko sulla vähän sama homma kuin mulla, että tiedätkö, jos tuossa nyt joku lapsuusajan ystävä tasoituksella 15 soittaa, että lähdetäänkö pelaamaan talmaa, niin sä et saa siitä niin kuin juuri mitä siitä ihan harrastamisesta ja pelaamisesta. Siinähän ensin pitäisi olla joku ystävä, mutta sitten jos semmoinen olisi, niin joo, siis just näin, että jos ei olisi mitään kisoja, mitä pelaisi, niin en mä tiedä, saako siitä sit mitään kiksiä, että olisi silleen, että vitsi kiva lähteä lauantai-aamuna pelaamaan kierros kavereiden kanssa, Okei, eli jos niitä olisi. Me ollaan aika samanlaisia tuossa. Siis kyllä niin kuin ehkä keväällä pitkän talven jälkeen niin pystyy mennä pelaamaan ilman mitään panosta ihan niin kuin, mutta sitten kun nyt on se 10, 15, parikymmentä rundia vetässy, niin en mä näe oikein siis saavani siitä yhtä paljon kuin vaikka joku perusklubikolfari saattaa saada ihan siitä harrastamisesta. Et ollaanko me sitten jotenkin niin kyynisiä ja turtia jo tähän lajiin, että siihen tarvii se jonkun panoksia ja jännitystä, että saadaan se adrenaliiniryöppy siitä. Niin, ehkä se on vaan, kun siihen on totuttautunut nyt jo sen 15 vuotta, että ne kisat on se juttu, niin en mä tiedä, että miten siihen pystyy. Ehkä se näkee sitten, jos joskus ei enää pelaa kisoja, mutta kyllä mä oon nähnyt, että niin kauan kun pystyy jollain tavalla kilpailemaan noissa kisoissa, missä pelaa, niin kyllä se on silloin se juttu. Nyt tietysti aina treenimäärät vähenee ja se voi olla, että jossain vässäkin alkaa ärsyttää sitten, jos ei kulje yhtään, mutta niin kauan kun joku chanssi on pärjätä, niin kyllä se on se suola. Meillä on kääntynyt vähän päälailleen tämä, että mä oon nyt menestynyt viime vuosina jopa paremmin kuin sinä tässä. Kyllä. Meillä oli yksi idea tähän jaksoon, oli, että puhuttaisiin vähän roadtripistä ja niin kuin käytäisiin sitä läpi, mutta mä en ehkä ole vieläkään lyönyt sitä lukkoon, vaikka niin kuin äänitys on jo alkanut. Että mennään enemmän. Niin sä et ole ihan varma vielä, että onko siinä. Just katsoin, kun mä en ikinä edes muista. Meillähän on siis käynyt roadtripistä, jos puhutaan, niin silleen ainakin puolella siitä porukasta, joka sitä on tehnyt, että ne kaikki traumathan on tuolla jossain taka-aivon lohkossa silleen, että sinne on hirveän vaikea päästä käsiksi niihin muistoihin ollenkaan. Niin 2012 oli se eka vuosi. Katoin ihan tuolta YouTube-syövereistä äsken. Ja 2012 oltiin Vierumäen, että lähdettiin liikkeelle. Joo, golfkesä, roadtrip, Vierumäki ykkösjakso. Silloinhan ei ollut mitään hajua, että mitä se edes on. Onko sitä ikinä paljastettu, että mitä meille maksettiin siitä? Muistatko itse? Voiko olla, että se oli joku tyyli 6000 € koko kaikille yhteensä tyyppisesti? Mä menin Golfpisteen toimistoon silloin, mä muistan sen. Siellä oli Kami Markkanen, heidän ainakin silloinen toimitusjohtaja, en tiedä, taitaa olla nykyäänkin. Ja olisiko siinä ollut joku muukin. Ja siinä me puhuttiin, että 10 jaksoa tehdään tämmönen sarja. Oli niinku ihan jonkinnäköinen hyvä idea siinä. Ja sitten ne provides meille auton ja sitten ne kentät ja majoitukset, ja ne tavallaan niin helpotteli ne. Eli varmaan maksoi niistä tosi paljon, kun nehän sai siis pelkkää näkyvyyttä.
Ja me saatiin 4 000 € siitä. Joo, joo. Jonkun tällaisen mä muistan, että se, mutta sehän oli ihan skitsokas. Se oli se parkkua, oliko se sitten joku A6 vai mikä se oli? A6, joo. Niin siinä oli kuitenkin 5 ihmistä ja painettiin se 10 kenttää. Se oli kenttä per päivä ainakaan, sen mä muistan, vai eikö ollut? Oli joo, mutta sitten siinä oli joku semmoinen ihan pieni tauko mun mielestä siinä, kun tultiin niin kuin Helsinkiin, niin olisiko se ollut yhden päivän kuvaustauko? No joo, mutta silti se oli aika semmoinen väkivaltainen rutistus. Oli, joo, se oli. Mä en enää, mun on tosi vaikea sanoa, että mikä kenttä on ollut vaikka millä seasonilla, kun sitten tokalla seasonilla me taidettiin aloittaa vaikka Paltamosta. Jos Niin aloitettiin, joo. Pitäisi lähteä luettelemaan, mitä kenttiä vedettiin ykkösseasonilla. No mun on niinku tosi vaikea niinku käydä ainakaan järjestyksessä niitä läpi. Ei ole niin, no se oli se Vierumäki, mutta sitten vähän muistaa just kenttiä, että missä on käyty, mutta ihan mahdoton sanoa jotain järjestystä tosiaan. Mutta sehän siinä on, että ne kaikkihan oli ihan erilaisia seasonit keskenään. Me itse asiassa just, ei sit kauan aikaa ole, niin katsottiin Jufon kanssa, joka oli tuolla tosiaan sitten toinen kuvaaja, ja joka on kans tunkenut sen koko muistokavalkaadin tosi syvälle sinne taka-alalle. Tämä kuulostaa, mutta me katsottiin traumaattinen kokemus koko porukalle. Joo, mutta me katsottiin niitä jaksoja. Oho. Katsottiin ihan kakkosseasonia ja kolmosseasonia. Ja kun mun mielestähän se toinen tuotantokausi on ihan reilusti paras. Se on niinku onnistunein. Se on niinku, siinä on joku järki. Ja sitten kun sehän oli aika semmoista lifestylea, semmoista vähän hämmentävää jopa se viimeinen. Mutta Juhon mielestä taas se viimeinen tuotantokausi oli niinku parasta. Okei. Mutta kyllä mä oon kanssa aika syvälle aivolohkoisen tunkenut, mutta mulla on myös semmoinen mielikuva, että siinä tokas seasonissa, niin just esimerkiksi Paltamosta, olisiko se Viurila ollut esimerkiksi tokas seasonissa vai oliko se ykkösseasonia? Mä olisin sanonut, että se olisi ollut ykkösessä, kun joo. Kalajoki ehkä oli sitten siinä Kalajoki oli kakkosessa. Jos mun pitäisi sanoa, mitkä mun mielestä oli parhaita jaksoja tavallaan, mitä tehtiin, niin mulla tuli mieleen Viurila oli tosi hyvä. Ja sitten toi Kalajoki oli muistaakseni aika hauska. Ja Kalajokihan on niinku huikea baanakäsi. No Paltamo mä muistan sen takia, kun mä ryöstin siinä challengeissa viimeisellä ja sitten oli uusintareikä ja sitten se joudui tuimaan, mikä on just sun lempihommaa taas. Se oli jo ehkä se on mulla jäänyt. Yksittäisenä kohtauksena saa ikimuistoisin, kun se Paltamon vesi oli varmaan sellaista +8 asteesta ja mä en ihan hirveästi vedestä muutenkaan tykkää. Niin, ja paljastuu siinä, että et hirveästi välttämättä osaa uidakaan. Et se oli aika niinku tiukka rutistus, se 180 metriä uintia siinä, että siinä joutuu melkein palokunnassa laittaa paikalle puolivälissä jo. Kyllä, joo, se mutta se on ihan kiva katsoa, että mä olin tosi laiha ja mulla oli tosi kiva tukka vielä siihen aikaan. Mä olin ihan hyvän näköinen. Mä en oikein itse ymmärrä sitä vieläkään, mutta joo, siis oli varmaan että se elopaino oli joku 67 kiloa, jos 65, ja nyt ollaan 85. Niin on siinä eri ukko ollut siellä tekemässä sitä, mutta ylipäänsä on. Sä et muistele sitä ihan päivittäin enää sitä sarjaa. Ei mä päivittäin, mutta se on kyllä pakko sanoa jännä, että vieläkin kyllä joka vuosi joku siitä mainitsee. Niin kuin, että on kattonut tai siis silleen, että no ei nyt ehkä kysy että onko tulossa vielä lisää tai muuta, mutta kyllä se jollain tapaa kuitenkin on jäänyt silleen, että kyllä sen yllättävän moni sitä katto silloin. Joo, mikä on yllättävää itselle mun mielestä vieläkin. Ja nyt ne alkaa ne juniorit, mekin käytiin silloin pelaa muutaman juniorin kanssa, jotka oli, no faneja varmaan sitten, jollain termistöllä ainakin, niin käytiin pelaamaan niiden kanssa tollaisia. Ne alkaa olla kaikki kuitenkin ihan täysikäisiä ihmisiä. No on, koska jos ne ei olisi täysikäisiä, niin ne olisi kattonut sitä tietysti 3-vuotiaana. Koska niin. Ekasta seasonistakin on nyt 13 vuotta. Se on totta. Että ne oli silloin, musta tuntuu, että se meidän suuri faniryhmä oli ehkä ne 12-15-vuotiaat ehkä. Oli. Joo, semmoset just golfin aloittaneet, jotka katsoo kaikkea YouTubesta ja löytänyt sen jostain syystä itselleen. Niin kyllä mä veikkaan, että se oli iso ryhmä. Ja sitten sitä kautta tietysti ehkä niin kuin heidän vanhemmat ja muuten, koska kyllä niin kuin vanhemmiltakin ihmisiltä tuli kommentteja.
Mutta ja tulee niin kuin oli vieläkin. hauska tuolla Puolassa, kun oltiin pelaamassa kisoja taas. Ja se on vähän semmoinen paikka, no siinä säännönvälissäkin tietenkin oltiin ja sieltä tuli yksi hyvä jakso. Ja Pohjoisen Antti on meille varmaan vieläkin tosi kiitollinen, että tämä antoi tosi hyvää mainosta heidän resortistaan. Mutta anyway, niin siellä oltiin ja sitten kun siellä jengillä on aikaa tosi paljon rundien välissä, niin tuli niin kuin pari kertaa tuli aamulla, että hei, katsottiin taas eilen teidän pätkiä. Siinä oli just näitä, että jos mä oon syntynyt 89, niin sanotaan näitä minua itseäni 10 vuotta nuorempia. Meitä vajaa 10 vuotta nuorempia, just näitä Saku Tuusaa ja kumppaneita. Niin ne oli siellä ihan fiilalla, että katsoo vieläkin uusitana niitä menemään. Ja olisin, että okei. Mä en oo ite kattonut ikinä yhtään jaksoa alusta loppuun. Et ei niinku, en oo ikinä niinku edes harkinnut. Ehkä siinä on sekin, että mä en tykkää katsoa itseäni tai omaa ääntäni. Mutta jotenkin... Sehän on yllättävän kauheeta. Mutta jotenkin sitten, kun pääsee sellaiseen mielentilaan, en mäkään muuten niitä ole katsonut, mutta kyllä me niitä yllättävän monta katsottiin silloin. Juholla? Niin, siis ihan niin kuin sanotaan 5-6 jaksoa varmaan. Mitä Juho Vesaselle kuuluu nykyään? Hyvä. Siitähän se tietysti, vaikka tunkenut sinne aivolohkosyövereihin ne muistot, niin siitähän mehän otetaan kaikki kunnia siitä, että hän on nykyään menestynyt yrittäjä tuolla alalla. Että siitähän se on lähtenyt tietysti. Niin siitä saa aika paljon hyviä referenssejä tavallaan. Mut joo, siis sitä hommaa tekee vieläkin. Kuvaa parempia juttuja. Niin, mutta nyt kun meilläkin on aika paljon suuria yritysjohtajia täällä kuuntelemassa tätä, niin siis Juha kuvaa mainoksia, toimii mediatoimissa. Mainokset taitaa olla aika paljon ja sitten kaikkea muuta sitten. Ainakin mitä oli silloin, mäkin on ollut kaiken näköisillä musiikkivideokeikoilla, kun tarvii saada halpaa kautta ilmasta työvoimaa jonnekin, niin tietystihän mä lähdin. No totta kai. Mutta joo, ei sit roadtripistä se oli hauska projekti. Taloudellisesti aivan kammottava suoritus. Siis sehän oli hauska, mä just kun sanoit, että tästä voisi keskustella, niin siis mä olin varmaan ainut, joka siitä tienasi. Ai jaa. Oletko sanonut rahaa? Mä muistan ne, kun mähän yritin kanssa neuvotella silloin sitä, että kun mä luulin, että tietysti ison maailman tyyliin tehdään ja sehän tuottaa miljoonia totta kai. Että sais kans jonkun osuuden siitä. Mutta se ei sitten neuvotteluissa mennyt läpi, niin mä sain vaan siitä ihan kiinteän korvauksen. Niin loppujen lopuksi taisi käydä silleen, että mä olin varmaan ainut, joka siitä tosiaan tienasi. Joo, kyllä. Koska muilta varastettiin tavaraa ja ehkä myynti ei vetänyt ihan niin hyvin, niin mä olin sitten palkkakuningas loppujen lopuksi. Muistatko, sä et ollut itse asiassa mukana tässä reissussa, mutta roadtripistähän kuvattiin tavallaan yksi seasoni, mitä ei ikinä näytetty yhtään missään. Ranskan ekskursio, oliko oikein? Se oli aika huikea. Siellä oli vielä vähän eri kaliberin. Joo, siis se oli se meni siis silleen, oliko se 2. vai 3. seasonin jälkeen. Meillä oli niin iso haippi päällä, ainakin itsellämme. Mä ajattelin, että me ollaan niin isoja ja menestyneitä, että me käydään vaan kuvaamassa Ranskassa, koska Juhon vanhemmilla on siellä semmoinen pikku maja. Mennään sinne majoittumaan ja tehdään siellä sitten joku 5 jaksoa. Se oli ihan vähän eri konseptilla niin kuin tehty. Se oli ihan hauskallinen konsepti ja muuta, mutta että kuvataan se eka, editoidaan niin kuin pilotti siitä ja sitten lähetetään se TV-kanaville. Sitten ne maksaa meille niin kuin, tiedätkö, tosi paljon rahaa. No tehtiin tää kaikki ja käytiin kuvaamassa ja äänettämässä ne ja Juho editoi jonkun pilotin siitä ja sitten kävi ilmi, että ei tää tälleen toimi. Et siis ei, et siis kyllä te maksatte meille, että niin kuin näytetään. Sitten pitää olla kumppanit ja kaikki. Ja sitten no siihen me varmasti poltettiin ainakin se raha, mitä siitä saattoi tulla niin kuin hetkellisesti. Niin, sehän oli se konsepti, mikä oli siinä kakkosseasonissa, niin sehän varmaan toimisikin jollain tasolla, jos sen osaisi myydä hyvin ja tehdä ja se tehtäisiin Suomessa ja saisi niinku mukaan siihen. Mutta se ulkomaille lähteminenhän oli aika sellaista ison maailman meininkiä kuitenkin. Niin, no plus se, että jos varastetaan tavaraa 30 000 eurolla vielä siinä matka-aikaa, niin sehän jonkunnäköisen loven tekee siihen budjettiin tietysti. Käydään vielä läpi nämä meidän ryöstöt siinä 3. Onko moni kysynyt sulta, että oliko se lavastettu? Joo, siis yllättävän paljon itse asiassa se, että oliko kaikki niinku oikeesti ja eihän voi ja muuta.
Mutta meillähän ei niinku, muutenkin huomaa tästä meidän toiminnasta, niin hirveästihän mitään ei käsikirjoiteta. Ei. Niin silloin kaikki tapahtuu aika silleen luonnollisesti. Eikä ollut heti... Ei ollut vielä, onko se Prahassa? Prahassa oli ensimmäinen. Siellähän meni vaan, multa meni yksi reppu, missä oli läppäri ja muuta, se oli halpaa. Ja sitten, mitäs siitä autosta pakusta meni? Ei paljon muuta. Niin, mä en oikein muista edes mitä siinä pöllittiin, mutta jotain niinku en tiedä menikö toinen käsikamera vielä siinä vai ei mennyt ehkä vielä siinä. Joo, se oli vieläkin, mä pidän sitä hienona ominaisuutena, mikä oli siinä pakussa se, että jos ovi jää silleen, niin kuin kaikki tietää, että ovi voi jäädä silleen puoliksi auki, puoliksi kiinni. Että se on siinä semmoisessa välitilassa, että se ei ole kunnolla kiinni. Niin sitten kun sieltä painaa sitä ovien lukitusnäppäintä, niin se ei tee mitään. Ja sitten sä luulet, että ovet on lukossa ja joissain autoissa kuitenkin ainakin se menee kuitenkin silleen, että se menee lukkoon, että se on siinä välitilassa, mutta sitä ei saa auki. Mutta siinä ei mene mitkään ovet silloin lukkoon, niin se oli auki koko yön sitten se. Prahan keskustassa. Prahan keskustassa ja tosiaan ihan hyvä tuuri. Olisiko joku mikki mennyt? Ehkä, mutta jotain niinku pientä. Mun reppuja joku mikki ja tälleen. Se oli vielä semmonen, ettei niinku... Älä käännä päätä hirveästi sinne niinku ikkunan suuntaan, koska silloin tuo aina pätkäsee tuo sun ääni välillä. Et niin pitää katsoa kamerassa. Niin, just noin. Niin, mutta siinä ei mennyt vielä ihan hirveästi. Sitten, oliko seuraava tosiaan vasta Sandvalleyssä? Oli, joo, siinä selvittiin hyvin pitkään. No, voidaanko nyt kertoa se tarina, mitä siinä niinku suunnilleen kävi? Sä ehkä muistat sen parhaiten. Meinaat sä, että sulla on siis kyllä mäkin hämäriä muistikuvia. Mä en ole lähtenyt kylille. Ja sit siitä oli mun mielestä siis, pointti oli se, että aamulla kun niinku selviettiin, ketkä on lähtenyt kylille, niin osa ei niinku tiennyt, että onko he käynyt kylillä. Joo, siis, no silleen mun muistikuvat pätkäsee siinä vaiheessa, että meillähän oli ne bileet siellä. Jotainhan siitä, eikö jaksossakin ollut, että järjestää grillibileet? Eikö siinä ollut joku tällainen? Oli. Mä järkkäsin niin Antin kanssa. Niin. Oli hommannut muita sinne. Yes. Ja sitten ne oli ne bileet ja jotkut lähti kylille, jotkut ei. En osaa nyt sanoa, että ketkä lähti. Sitten Juhon kanssa siinä tietysti mietittiin kunnollisina partiolaispoikina, että mehän mennään sitten nukkumaan. Mitäköhän, ei se varmaan aikaisin ollut, mutta silleen niin kuin järkeviin aikoihin. Ja Juha vielä nappasi viime hetkellä siitä autojen avaimet. Ne oli kuitenkin Audi ja Volkkari siinä. Mä muistan, että olit sinä, joka ne nappasi. No siis mä muistasin, että se oli ehkä, jompikumpi nappasi kuitenkin. Anyways oli keskustelu, että pitäisikö nuo avaimet kuitenkin ottaa tosta. Ja otettiin avaimet sinne huoneeseen ja mentiin nukkumaan. Ja aamulla sitten herättiin siihen, että nyt on vähän kamaa lähtenyt. Mä tulin aamulla Masan kanssa, me herättiin ekana. Masa siis Juhon veli, joka oli meidän niin kuin toinen kuvaaja siellä. Niin sit Masa oli siinä sille innovatiivisena nuorena poika. Otetaan hei tämmönen bileiden jälkeen, että mitä on tapahtunut. Mä olin siinä niin kuin, mikrofoni ojossa valmiina, että aletaan äänittämään ja kuvaamaan, mutta sit Masa ei vaan löytänyt kameraa mistä. Se oli se hetkinen, mistä... Okei, joo, no me varmaan nukuttiin tosiaan vielä silloin. Silloin joo. Joo. Ja siis läppäri oli siinä keskellä olohuoneen pöytää, Mäkki. Sitten me oltiin vaan, että eikö tässä niin pitäisi olla toi ja... Oliko se FS7 se meidän ykköskuvauskamera? Mä en tiedä, se ei ehkä... Kuulostaa tutulta. Joo. Kuulostaa tutulta. Tai sitten se oli se uusi, mikä ostettiin tai mitä tahansa. Mutta siitä alkoi niinku selviämään, että nyt puuttuu tämä. Mä en edes muista enkä halua muistaa mitä kaikkea siitä oli lähtenyt. Mutta sitten se alkoi pikkuhiljaa selviämään, että se oli kun aurinkovarjo oli kaatunut sinne, teetkö porealtaan. Se joka niinku vaikuttaa siihen, että jengi on vaan dokannut vähän liikaa. Niin eikö jotain muistikortteja tai jotain tyyliä oli tiputettu sitten johonkin matkan varrelle, että siitä se vähän selvisi, että saletisti lähtenyt ja no tietysti selvii muutenkin, mutta... Niin. Mutta joo, kyllähän se oli aika semmoinen mukava herätys. Joo, ei ollut maku... Siinähän se oli oikeastaan, rahallisestihan se oli se ainut, mikä maksoi paljon. Niin, kyllähän me saatiin vakuutuksen, siis Totta kai. Et siis silleen ei se nyt lopputulos ollut silleen mikään niin katastrofi, että se oli ehkä siinä hetkessä enemmän niin kuin hämmentävää, että semmoinen ajatus, että okei, meidän taloon on tultu sisään, me ollaan oltu nukkumassa ja
eli ne, jotka on ollut siellä baarissa lähtenyt siis kylille käymään, niin heitä on ilmeisesti siis seurattu vaan sitten takaisin kämpille ja todettu, että ehkä se lasiovi, joka siinä terassille vie, niin sitä ei ole laittu lukkoon. Se on siellä Sandvälissä aika helppo unohtaa ja niin kuin jättää auki. Siitä on päässyt ihan avoimista ovista sisään. Ei kerrota toki eteenpäin, mutta tai sitten se on ollut lukossa ja se on murrettu. Niin. Mutta joo, se on Jumituit sä vai mietit sä? Jumituin. Tuli niin sanottu ajatuskatkos. Mutta joo, olihan ne ihan ammattilaisia siinäkin mielessä, jotka sanoit, että se läppäri oli pöydälle, että mitäänhän tuollaisia laitteita, mitä voi jäljittää, niin ei viety. Ei. Esimerkiksi kun Applen tuotteet, mitä siinä oli, niin kaikki oli jätetty pöydille. Ei nähty niitä kamoja enää ja sitten siitä jatkettiin Via Balticaa 1000 kilsaa vielä Tallinnaa kohti ja sitten Tallinnassa meillä oli sunkaan vedettiin sillä Audilla, valkoisella Audilla. Joo. Mä muistin mihin johonkin parkkiin, ulkoparkkiin, me se laitettiin. Joku toriparkki tyyppisesti se oli jo, sehän oli ihan huipennus. Joo. Se oli viimeinen yö ennen kuin meillä oli aamulla oli sitten laiva takaisin ja kaikkihan oli jo kuvattu tässä vaiheessa. Niin kuin käytännössä. Mitä tarvii kuvata, eiks niin? Kyllä. Ja sit eikö se ollut siinäkin silleen, että sä menit autolle sit ensin ja soitit sitten, että arvaa mitä tapahtui? En ole varma, nyt en muista kyllä. Mä muistelisin, että se oli tälleen, että arvaa mitä tapahtui ja mä olin, että älä nyt viiti. Joo, että ikkunasta vedetty sisään. Ja Takaikkuna sisään, en muista. Takaikkuna sisään ja siinähän oli parasta, että siellä ei siis ollut mitään muuta kuin yksi mun putteri ja sitten oli joku lahjaksi saatu viinapullo ja tyyli levysuklaa. Mä muistan jotenkin, että se oli tämmönen kombo. Okay. Ja että se oli jollekin sitten ihan jollain oli nälkä tai jano tai oli hyvän näköinen putteri siellä, mutta siinäkin enemmän vaivaa tuli vaan siitä hoitamisesta. Et siellähän tuli paikallinen Tallinnan FBI sinne, nehän otti kaiken näköistä testiä siitä. Joo. Mä muistan, että joo, siihen tuli ja sitten ne otti, niin kuin, en tiedä mitä sormenjälkiä tai jotain pyyhkiä siellä ja että ne ihan teki siitä niin kuin rikospaikan. Että siihen me oltiinkin aika kauan itse asiassa, odoteltiin. Ai joo, okei. Mutta joo, sehän oli ihan hauska. Sen jälkeen ei sitten enää ikinä kuvattukaan sekuntiakaan tuota ohjelmaa, että se jotenkin loppui siihen. Joo, mutta mun mielestä ihan hyvä rekordi niin kuin 3 kertaa ryöstetään yhden reissun aikana. Joo. Ja siis ainoa mitä siitä niin kuin kolmosseasonista jäi mieleen mulla, niin joo, paikkahan siinä vaihtui hirveän nopeasti ja sitten mun suosikki oli tää Liettua delegaatio, joka siellä oli muista niin oli. 3 toimitusjohtajaa tai jotain. Niin oli. Ja Liettua, se oli muutenkin ihan lempipaikka siis täytyy sanoa. Vilnahan on hieno paikka ja oli niin kuin se, missä oli tää, eikö Karl ollut tää yksi näistä toimareista? Joo. Joka oli siellä, oliko se joku V-golf? Joo. Mikä oli ihan superkireä kenttä. Joo. Semmonen, että siellä sai vetää ihan kieli keskellä suuta. Mutta siellä oli makeita baanojakin. Oli. Niin hyvin erilaisia. Joo, ja se oli tosi hyvä vastaanotto nimenomaan se, että meitähän syötettiin ja juotettiin niin kuin ihan kiitettävästi. Tuli tää kuuma ilmapalloajelu. Niin. Se oli, jos jotain olisi pitänyt sanoa siellä, että mitä muistaa, ja se oli oikeasti ihan törkeä siistiä vielä. Niin sä olit siellä? Joo, me oltiin Juhon kanssa siinä kuuma ilmapallossa. Joo, kun mä muistan, että siinä oli se, että että 2 mahtuu mukaan, kun tätä delegaatiota oli, se 6 kappaletta. Mutta okei, niin, että meiltäkin mahtuu sitten 1 kuvaaja sinne, ehkä niukasti messiin. Siis oli hienoja ihmisiä. Siellä oliko se Min Dougas, joka oli sitten tää jonkun kentän toimari, se oli vähän hassu. Joo. Vähän jopa raskas. Ehkä hän ei kuuntele meidän podcastia, mutta sitä mä muuten mietin, mitä kuuma-ilmapallossa, tuossa yksi päivä katsoin jotain ohjelmaa, niin jos siellä tulee niinku vessahätä, niin mitä tehdään? No, jos on aikuinen ihminen, niin pidättää sen aikaa. Sehän nyt ei ihan hirveän montaa tuntia kestä, mutta no siinä voi miettiä mitä vaihtoehtoja, jos on semmosessa heinälaatikossa, niin. Missä ei ole mitään muuta kuin 6 ihmistä, että sulla on se 5,5 tilaa per ihminen, niin ei siinä hirveästi vaihtoehtoja. Laita vaipat, jos ei. Mitä siellä niinku tehdään? Kattellaan.
Mutta onhan se tämmöiselle puoli korkeapaikakammoiselle, niin kyllähän se oli jännittävä kokemus, mutta oli se kyllä makea. Joo, joo. Mä muistan, mullekin tarjottiin sitä, mutta kyllä mä olin, että en ole tulossa. Vihaan korkeaa. Joo, se on yllättävän kuumottava, kun se on tosiaan, ei sulla ole mitään turvavaljaita tai muuta. No onhan se korkea se kori sinänsä. Että ei siitä nyt silleen tippumaan pääse. Mutta silti, että sä oot siinä pikkukorissa ja ei ole mitään. Ja sit vaan mennään sen tuulen mukana. Sitten vaan silleen, että no tuolla on pelto, että tonne ländätään sitten. Aha, ja sitten ollaan siellä pellolla ja sitten se kuumailmapallo pitäisi jotenkin saada pois sieltä pellolta varmaan sitten vai? Niin, no niin systeemit, niillähän siellä oli odottamassa. Kyllä nyt tietää tietysti, että mihin suuntaan se lähtee se pallo ja mihin kohti halutaan sitten ländätä ja muuta. Mennään ihan tuulen mukaan. Niin. Niin, ja yksi niistä palloista, muistan, niitähän lähtee monta aina kerralla, niin yksi niistä palloista varmaan yritti vähän kikkailla pojan kanssa, niin katsottiin vierestä vaan, kun se painoi yhteen pullat, vaan sitten se kori ihan potlojoo siihen latvaan, niin se näytti myös kivalta, että siinä ei varmaan jännittänyt yhtään niitä ihmisiä, kun se heitti semmoista pientä keinuliikettä taakkeja eteen sitten. No niin, hei, nyt me ollaan puhuttu ihan liikaa roadtripistä, koska meillä on nyt 26 minuuttia äänitetty tätä ja traumat alkaa nousemaan pintaan. Niin koetaanko puhua vielä Hiki tulee. Niin, puhutaan jostain muusta. Puhutaan niin kuin ajankohtaista aiheesta ja meitä lähellä on tietenkin tämä kilpagolf. Niin en halua haukkua ketään, mutta haluan niin kuin nostaa kysymyksiä ilmoille. Okei, nyt pelattiin Hirsalassa eka Finistorin kilpailu. Säkin melkein katista, mutta sitten Matias Rantala viime hereen birdie esti sun aikeen. Sä oot tehnyt ton saman mulle Pirkkalassa. Onko? Sä oot tehnyt jonkun birdin tai paarin birdie pakko olla viimeiselle ja sä oot tiputtanut kans hirveän määrän porukkaa. Aijaa. Onko näin? Mulla on semmonen mielikuva, että mulla kävi itse silleen, mä tein bogin lopulta. Mutta sä niin kun pysyit just silleen, että muuten sä olisit ottanut... Löin lostarin vasemmalle joo, ja sitten mä tein up and downin jostain 50 tyyliin, että mä tein bogin enkä tuplaa. Mä olisin päästänyt mukaan, tein vielä 10 pelaajaa lisää, mutta joo. Näin siinä ehkä kävi. Mutta mun mielestä se Hirsalan kisa, niin siis, no, aina voidaan puhua järjestelystä, mutta siis sehän mikä nyt on tärkeä, niin se kenttä oli vaan siis huikean hienossa kunnossa greenien osalta ainakin. Siis ihan pimeä hienossa. Joo. Ihan siis vähän vaikea törkeet. Yhdet parhaista viheriöistä, missä on Suomessa putanut. Joo, siis ja nimenomaan se, että se on toukokuussa ja voi vetää ihan minkä vuoden ajan tahansa, milloin Suomessa on pelattu, niin en tiedä kuinka moni oikeasti parempia löytyy. Itse oli ainakin aivan pulassa siinä, kun pidän itteeni vielä aika hyvänä puttaajana, mutta jos noin nopeille greeneille joutuu heti ilman mitään lämmittelyitä, niin kyllä siinä on hätä välillä. Joo. Finistorin suhteen niin siis Golf Centeristä tuli jonkinnäköinen operatiivinen kumppani. Mä en tiedä, että en ainakaan Hirsalassa vielä huomannut, että mitä se käytännössä tarkoittaa. Mä en saanut vielä kiinni, eikä siitä hirveästi niin kuin siellä puhuttu, tai se ei millään tavalla näkynyt. Okei, en tiedä. Joo, aika samaan tyyliin mentiin, kuin mihin on totuttu viime vuodet. Joo, että se oli PG:n täysiäisen, että sai Pyyhkeen, jotka oli viime vuonna pelaa finaalin. Saitko sinä? Sain tietenkin. Siinä oli semmoinen pyyhkeenjakoseremonia. Me oltiin Hipu ja Alex Hietalan kanssa siinä ja kortteja. Ja sitten toi sanoi, oliko kilpailujohtaja, että ja Hietala, Eckhardt, ne oli vähän, no mitä, PGAn täysjäsenille, jotka ovat olleet viime vuonna Finistorin finaalikilpailussa, teille on pieni lahja. Jätket repes nauramaan katsomaan siis, aika hauska seremonia siinä. Mä sanoin, no saitte vähän pyyhkeitä, hyvä jätkä. Kyllä sillä 360 lyhyen pyyhkeen sieltä saa. Mutta yksi semmoinen asia, mistä me ollaan nyt Henun kanssa, meidän tuottajan kanssa vähän puhuttu, niin joukkue SM-kilpailut ja SM-kilpailut tänä vuonna. Joukkueet pelataan Alastarossa. Ja se on vähän, sä oot pelannut joukkue SM:iä useita kertoja. Muutamia joo, eihän lähellekään joka vuosi en ole pelannut. Olitko viime vuonna Kokkolassa? En. Okei. No mutta siinä on siis sellainen tarina vaan, että totta kai joukkue SM-kilpailut, se on kunnia-asia ja mutta siellä on ollut aikamoinen joukkuekato, että se ei ole tullut edes täyteen ja että siellä on ollut sitten se maksaa se kisamaksu miesten joukkueelta 400-500, naisten joukkueelta 400-500 ja
se on kuitenkin semmoinen, että seurahan sen sit maksaa kokonaan. Että siellä nyt pelaajat ei joudu itse niin sitä kisamaksua maksamaan, ja hyvä näin. Mutta sitten kuitenkin sä joudut majoittaa myös ne molemmat miesten ja naisten joukkueen, tai ainakin toisen joukkueen. Se on aika iso kuluerä loppujen lopuksi. Sitten jos sä voitat sen kilpailun, sut lähetetään, tai sä saat edustuspaikan seurajoukkueiden EM-kilpailuihin. Siinä pitää lähettää 3 vai 4 pelaajan joukkue jonnekin. 3 ainakin silloin, kun me kerran kun ollaan sinne menty, niin 3 pelaajaa. Niin, ja ei saa olla, sieltä taas ei saa olla muistaakseni ammattilaisia. Siellä ei saa olla ammattilaisia. Niin sitten Golfliitto tukee tätä matkaa 1 000 eurolla, joka käytännössä kattaa kisamaksun. Eli käytännössä mekin voitettiin toissa vuonna, ne Kytäjällä pelattiin, okei, no kisamaksut, sitten ravintolassa oli vähän piikkiä, tiedätkö, vastaavaa. Sitten tuli se, nuo voittobileet, ne oli aika kalliit, ja sitten tulee se kisamatka. Niin se kisamatka oli itse asiassa maksanut seuralle joku reilu 5 tonnia muistaakseni. Mm. Niin mä kysyin tuossa niinku keväällä, ja että eikö tuohon nyt voisi saada jonkun, tiedätkö, palkintopotin edes tuohon kisaan. Että se joku stipendi, voittajajoukkue saa vaikka 5 tonnin stipendin ja kakkosjoukkue. Niin silloinhan me myös, niin kuin me kokeneemmat ammattilaisetkin, niin me jaksaisimme ehkä lähteä sinne. Tavallaan, ei toki rahan takia, mutta tavallaan, että siinä olisi edes seuralle jotain porkkanaa, mitä siitä voisi saada. Niin, lähinnä mä mietin sitä ehkä just tota kautta, että kun monella seurallahan alkaa olla melkein silleen, että tuommoinen rahamäärä, mitä menee pelkästään tohon, ja jos sattuu voittamaan, niin menee koko kilpapelaajien budjetti jo tollaiseen keissiin. Että siinä olisi sitten joku, en mä sinänsä koe ehkä, että siitä tarvii pelaajien saada mitään ekstraa, mutta just se, että seura saisi siitä sitten jotain, millä voisi pyörittää taas sitä kilpatoimintaa enemmän, että siitä tehtäisiin vaikka sellainen systeemi, että voittaja seuralle tai 2 niin saisi just jotkut järkevät stipendit, jos sitä haluaisi kehittää. Kyllä, ja nyt tänä vuonna se tilanne on, se pelataan Alastarossa, joka on keskellä kaikkea, mutta kaukana kaikesta samaan aikaan. Niin siinä oli semmoinen odottamaton ongelma myös tullut, että samaan aikaan järjestetään jotkut maatalousmessut sillä alueella. Niin siellä on siis kaikki majoitukset on varattu niin kuin tunnin säteeltä. Ja ehkä tätäkään ei ole osattu tietenkään ottaa huomioon tai tajuttua. Mutta sitten me alettiin vaan laskea tuossa rinkussa, että hetkinen, että meidän pitäisi niinku Turusta varmaan ottaa niinku, tiedätkö, hotellit ja siis se kuluerä, mitä siitä tulisi, niin se olisi 3-4 tonnia, mitä me jouduttaisiin. Niin kyllä me ollaan nyt sitten, alettiin miettiä, että ehkä me ei lähetä. Katsotaan, en tiedä vielä, mutta toivottavasti, mä puhuin tästä Juvosen kanssa keväällä ja kysyin, kyllä se sanoi, että hyvä idea ja jotain voisi tehdä, mutta mä vähän pelkään, että ei ole vaan tehty taas mitään. Ei varmaan joo, ja kyllä tuohon pitäisi, no tietysti sitten kysymys on se, että onko se ongelma se, että miksi ei saada muutenkaan kilpapelaamiseen kerättyä järkeviä budjetteja edes seuratasolla. Mutta se, että kyllähän toi syö ihan järkyttävän määrän budjettia, vaikka teilläkin on kuitenkin käsittääkseni aika terve seuratoiminta. On. Niin kuitenkin se syö tosi iso, jos ruvetaan prosentuaalisesti miettimään. Ja se on kuitenkin semmoinen kisa, mistä taas se on niin seuralle iso, mutta pelaajille aina semmoinen, että varmaan kuitenkin suurimmalle osalle, että mielellään menee, jos pääsee, mutta jos siinä on mitään muuta, niin silloin se jää väliin. Kyllä. Se on vähän just tämmöinen, toki nyt itsellekin, kun on toi Pyry tuossa painaa, mitä se on, 7-8 kuukautta vanha, niin siis silleen, että kun ei noit sitten, ei ehkä viitti 9 viikonlopuksi lähteä pois ihan vaan sen takia, että niin kuin pääsee, ainahan siellä menee myös omaa rahaa ja mulla sitä ei hirveästi ole ja teet tälleen. Sä oot poissa himasta ja teet ainoa mitä sä pystyt saavuttaa, niin on sitten, no, niin et oikein hirveästi mitään. Mutta sitten toinen SM-kisat on tänä vuonna mielenkiintoinen, ne pelataan Joensuussa. Karelia Golf, joka magea olisi lähteä Joensuun ja Karelia Golfiin. Miten sun osalta, ootko niin kun miettinyt, että lähdetkö Joensuuhun? Mähän en ole pelannut yksiäkään SM-kilpailuja, jos en nyt ihan väärin muista, että jos on jossain käynyt lähellä, mutta siitä lähtien, kun siellä on rahaa jaettu. Ai jaa. Mistä johtuu? No nythän se on vaihtunut mun käsittääkseni, mutta se rahajakosysteemihän oli no mun mielestä aika hölmö, mikä oli silloin pitkän aikaa käytössä. Ja sitten kun ne on ollut aika pitkällä myös monet, niin just se kuluerä on ollut vähän turha iso, että koko viikko kun painat jonnekin.
Joo, siis tämä entinen rahajakosysteemi on tosiaan se, että siellä lukee, että palkintopotti on 10 000 euroa, mutta sitten raha jaetaan vain sijoituksen mukaan. Eli käytännössä, ja vielä ennen kuin tuli tämä uusi amatöörisääntö, niin se käytännössä tarkoittaa, että jos siellä lukee 10 000, mutta sitten siellä on 2 ammattilaista 10 joukossa, että toinen on vaikka 3 ja toinen on 7, niin sittenhän sieltä jaetaan vain 3 ja 7 raha ulos, eli jaettiinkin vaan sitten 2000 euroa. Eikä 10 tonnia, vaikka luki siellä. Viime vuonna oli semmoinen tilanne, että Otto Grönroos oli, tämä saattaa olla vähän virheenä, hän oli vaikka jaettu 4 siinä kilpailussa. Mutta sitten siinä oli sama asia jakamassa moni pelaaja, niin hän oli sitten matemaattisella menetelmällä, tiedätkö, niin kuin 7 tai 8. Niin hän sai siitä sitten sen 7 tai 8 rahat. Oikeesti? Hän sai siis 4. Tätä mä en ois kuullut. Oltiin sitten jossain seuraavan viikon kisassa, niin tiedätkö, kun kaikki pelaajat oli siellä, että toi on niin tyhmä systeemi. Joo, tämä on, mä olen sanonut että tämä on Juha Juvosen kehittämä systeemi. Ja kukaan ei ole ikinä sanonut, että tämähän on tosi fiksu. Ja sit kun ei, ja sen mä sen verran lisään siihen, että tyhmä systeemi, sen mä ymmärtäisin vielä, että voittajan rahaa ei voi saada, jos ei voita. Mun mielestä se olisi esimerkiksi ihan hyvä kompromissi. Että jos sä oot paras ammattilainen ja sä oot 4, niin sit sä et sais voittajan rahaa. Mutta muuten se, että puhutaan aika maltillisesta rahasummista, mitä jaetaan, niin miksei sitä voisi sit jakaa sitä rahasummaa. Niin viime vuonnakin siis oltiin Nokialla. Niin Nokialla järjestettiin 2 täyttä proamia. Kimmo Sirainen oli myynyt ne niin täyteen. Hän on jätkä myymään. Ja hän niin tako aika hyvät niin tulot Nokia River Golfille sillä. Palkintopotissa 10 000 euroa tai luki. Ja siitä jaettiin lopulta, mä sanoin, että siitä jaettiin 6 tai 7 000 euroa. Kun kyse ei ollut siitä, että no ei nyt ole varaa maksaa, vaan kyse oli vähän niin kuin siitä, että no mutta kun on tämmöinen systeemi. Eli muu niin kuin takoi ne rahat siitä, me pelattiin SM-kisoja siellä. Ja sitten kuitenkin se mietit, että siellä on vaikka 130 pelaajaa ja sitten jotain sidosryhmiä, valmentajia, vanhempia ja muuta. Niin he majoittuu jossain, he maksaa kisamaksuja. Tavallaan se, että mitä yhteensä nämä pelaajat kaikki sidosryhmiä, jos se on 200 ihmistä ollut ja jokainen on laittanut vaikka 500 euroa siihen reissuun, niin se on niin kuin melkein 100 000 euroa, 70 000 euroa vaikka mitä niin kuin on sijoitettu yhteensä, että pelataan kuluja. Ja sitten jaetaan 7 000 euroa, niin sieltä päästettiin nyt 3 tonnia tässä. Nyt tänä vuonna... On, ja sitten sehän siinä on hauska, kun se on tämmöinen systeemi, mitä mä en ole varmaan jossain, mutta en kuullut ikinä. Golfissakin se on aika standardisoitu ollut aina se, että miten nämä hoidetaan. Ja se on niinku jännä. Mutta eikö tänä vuonnahan se on nyt silleen ns. Finish Tour -tyyliin? Kyllä. Ja, mutta tänä vuonna eli tämäkin on vanhentunutta tietoa, mistä jaaritellaan. Mutta... Kyllä. Ja hyvä, siis, no sanotaan, mä olin varmaan jälleen kerran yksi äänekkäimmistä palautteen anteista ja soitin heti kisan jälkeen niin kuin Teittiselle ja Juvoselle ja sanoin, että tässä ei vaan ole mitään järkeä, kun tärkeintä on se, me pelaajat, jotka siellä pelataan, niin tietysti me puhuttaisiin hyvää, me oltaisiin tavallaan edes vähän tyytyväisiä, tai me ei oltaisi ainakaan täysin tyytymättömiä. Et jos lopputulos on se, että se jokainen pelaaja on sitä, että tämähän on niin todella epäreilu ja tyhmä systeemi. Eihän se silloin voi olla hirveän hyvä systeemi. Ja nyt hyvä, että se on tälle vuodelle muutettu, mutta nyt just tullaan tosiaan siihen, että tänä vuonna pelataan Joensuussa. Se on entistä pidempi reissu, se on entistä suuremmalle osalle hotellikeissi ja tiedätkö, mökkikeissi ja näin edelleen, niin ne kulut on taas paljon isommat. Niin jos siellä ja pelataan 4 päivää, ei pelata 3 päivää, niin se on mun mielestä tosi outoa, että jos johonkin pitäisi se vaikka extra 5 tai 10 tai 20 tonnia heittää, niin kyllähän se olisi SM-kilpailu. Viime vuonna pelattiin samaan aikaan tai frisbee-golfin SM-kisoja siinä ihan vieressä Nokialla. Siellä oli katsojia, siellä oli Ylen TV-kamerat. Tiedätkö, jos ne Ylen TV-kamerat olisi jaksanut liikahtaa sen 2,5 kilometriä sen golfkentän suuntaan, ne olisi voinut vaikka ottaa haastattelut ja muuta. Mutta tuntui, että ja siellä terassillakin tuli tämä legendaarinen, no eihän ketään kiinnosta nämä golfin SM-kisat. Niin tietysti se, että mä toivoisin, että sitä panostusta tuohon golfin niin kuin SM-kilpailutapahtumaan osattaisi vähän laittaa. Kyllä. Palkintopotti 20 tonnia, 4 päivää pelataan, vähän edes jotain niin kuin, kontenttia sieltä. Joo, kyllähän se on kuitenkin sellainen kisa, että sen pitäisi olla arvostusluokassa, jos mietitään nykyään, että se on sellainen kilpailu, mihin pääsee kaikki, myös ammattilaiset. Niin sen pitäisi olla tavallaan se
Suomen majori. Niin, Tietyllä tapaa, eikö? joo. Koska se on 4 päivää. Ensinnäkin se on ainut, missä pelataan ihan täyssatsi. Niin ehdottomasti sen pitäisi olla arvoltaan sellainen, että sinne kaikki haluaa mennä. Ja sä et ole ikinä pelannut. Nyt sinä olet niin kuin elävä esimerkki, että mitkä ne on juuri ne, mitkä on vaikuttanut, että sä et ole pelannut. Onko se ollut tuo rahajakosysteemi, onko se ollut se 4 päivää, mikä siinä on niin kuin ongelma? Miten sinut saataisiin tänä vuonna lähtemään Joensuuhun? No en mä Joensuuhun tässä elämäntilanteessa enää ole lähtemässä. Mutta joo, ehkä se oli semmonen tietynlainen hiljainen. Jos olisi 50 tonnia, niin lähtisit. No jos se 50 tonnia olisi, joo, kyllä mä ehkä sit lähtisi. Mutta en mä tässä vaiheessa enää, jos koko viikko menee, niin se pitää olla kyllä erittäin houkuttelevaa, että mun on järkeä lähteä. Kuitenkin puhutaan entisestä aktiivipelaajista sillä mielessä. Niin. Okei. No mutta toivotaan, että sillekin asialle tehdään jotain. Nyt on vähän pikku tauko. Me äänitetään tätä tosiaan 20. päivä toukokuuta, niin seuraava Finistorin tapahtuma on Talmassa, sinun entisellä kotiin. Joo. Ja se on ihan makea, että Talmaa päästään vetämään. Niin minkälaisia odotuksia sulla on sen kilpailun suhteen? Siellä on joku remontti tehty jo. Siellä on kaikennäköistä remonttia tehty ja nyt on tehty, mitä vielä katsoo, niin isoja huoltotoimenpiteitä heti tuossa alkuvuodesta. Että kyllä sen pitäisi olla silloin jo tikissä. Sehän on kuitenkin nykyään ihan kohtuullisen pitkä kenttä se masteri ja siinä mielessä täysin kilpailukelpoinen. Okei. No hyvä. Minkälaisia tavoitteita sulla on omaa nyt golf-kesää? No päästäisiin pelejä alle, niin kyllä mä nyt ihan vielä haluaisin jossain kilpailussa haistella tuolla kärkisijoituksia, mutta ei siihen ole enää mitään sellaisia, en mä ole mitään tavoitteita asettanut. Okei, mutta on ihan kiva pelaa vielä. On. Nyt ollaan käyty vähän aamupelejä tuolla uudessa seuraslakistossa pelaamassa pari kertaa ja nyt toi Hirsalan kisa, niin kyllähän se on kivaa se pelaaminen. All right. No mutta hei, nyt me ollaan 40 minuuttia jutusteltu tässä, niin onko meillä vielä jotain, mitä me halutaan, ja miten me halutaan jatkaa tätä podcastin tekemistä? Oot se, niin kun sinut tähän sainattiin, niin voidaan tällä nyt ääneen, mikä se on, niin kuin pallotella. Sitten siinä on joku, että mihin me lähdetään viemään tätä? Mitä me tehdään tällä huippubrändillä? Niin. Meillä on Golfbody-brändi, mitä me tässä niin kuin ylpeänä kannetaan ja kuljetetaan. No kyllähän varmaan tietynlaisia ajankohtaisia asioita voidaan käsitellä. Mä seuraan niin vähän golfia, että pitää rupea varmaan seuraamaan jollain tapaa. Tietää, mistä puhutaan. Et kyllähän se on se, mistä saa sitä aihetta ja mikä kuitenkin varmaan porukkaa kiinnostaa. Mä en usko, että sitä ihan hirveästi kuitenkaan käsitellään tässä muodossa aina. Niin, mutta sitten just nyt pitäisikö meidän puhua Scottie Scheffleristä, joka voitti juuri toissapäivänä PGA Championship. Mua ei kiinnosta niinku pätkääkään. Siitä ei muakaan. Uutista niinku, joka puolella. En mä jaksa katsoa sitä. Niin ja siitä löytyy sitten taas parempia podcasteja. Anteeksi nyt meille, mutta niitä käsitellään kyllä. Niin mä haluaisin niinku käsitellä asioita, jotka niinku, tiedätkö, puhuttelee ihan niinku meidän perusklubipelaajia. Okei, totta kai meidän varmaan paras kohderyhmä on nämä meidän 3 ystävää, jotka kuuntelee tätä podcastia, on niin aktiivipelaajia. Mutta sitten taas, niin säkin teet golf-opetusta. Me ollaan niin tässä lajin parissa oltu se 25 vuotta molemmat, niin jotenkin se, mitä tuolla näkee tuolla kentillä, onko jotain niin siitä sanottavaa. Ylipäänsä se päästä palvelemaan ja puhuttelemaan myös tavan tallaajaa ja harrastajaa, koska Finistori, niin se tosiaan niin kuin, se on pieni kohderyhmä, ketä se kiinnostaa ja siitä on kiva jutella ja helppo jutella, mutta just sä korjaat sliceja siellä SHG Rangeillä. Niin kylläkö tosta löytyy aiheita heti siinä, että mitä tulee mieleen, millaisia voi käsitellä. Siis viedään. Hirveästi. Häh? Välinepuoli kiinnostaa hirveästi jengiä, eri kentät kiinnostaa, ilmiöt ynnä muuta, niin otetaan vaan ideoita esille ja tosiaan saa lähettää myös niitä ideoita. Ja ideoita otetaan vastaan mielellään, koska kyllähän me kaikesta pystytään puhumaan joko asiantuntevasti tai vähemmän asiantuntevasti. Niin, nyt toi
voidaan Nyt, hassun hauska, kun jengi voi ihmetellä, että no miten siellä Hirsallassa vaan niin kun, se 4 pelaajaa pääsi alle paareen. Sehän on nykyään itse asiassa aika helppo kenttä. Mutta just se, että kuinka, jos sä laittaisi siihen perus 10 händärillä pelaavan kaveri, joka sanotaan, että se nyt kotikentällä, että hänen odotusarvoinen tulos on 85-90. Sanotaan, 10 händärin nykyään se on hänen odotusarvoinen tulos. Näin se vaan toimii. Niin paljon hän olisi pelannut Hirsalassa, niin joo, se on hirveän seksikästä aina sanoa, no ei olisi päässyt alle 100 niillä kriineillä, et tälle. Miksi? ai miksi Niin. ei olisi päässyt? Niin. No ei, siis siis 10 händärihän pelaa nyt melkein se 90, se on missä vaan aika usein. Niin. Mutta sitten jos menee siitä yli, että kyllä se odotusarvo vähän siitä on yli, että kyllähän se on jo siten, mä otin yhden 4-puttisenkin siellä. Että se, että niitä putteja tulee äkkiä se 5-10 lisää tämmöiseen norminopeuteen. Plus se, että Hirsalahan on siitä paha kenttä, että jos on heikompi pelaaja, niin kyllä siellä se vesieste soi kuitenkin aika herkästi. Verrattuna moneen muuhun kenttään. Mutta se on aina vähän just sellaisia, että sanotaan aina, heitetään sama kuin jostain noista, no mehän ei niistä tiedetä mitään, mutta Major-kentistä ja muusta, just että harrastaja ei pääse maaliin ikinä ja muuta, niin on se aina vähän värikynä. On. Mutta just toi niin kun, se mitä mä oon huomioinut jonkin verran niin kun noiden harrastajien kanssa pelannut ja toiminut ja nähnyt, niin siis nehän ei osaa chipata. Siis chippaaminenhan on niin kuin, tiedätkö, sehän on niin kuin golfi ja bunkkeri, siis greeni alle 50 metriä. Siinä on se isoin ero. Ei sekään, että et osaa välttämättä monia lyöntejä. En mäkään enää avaa lapaa samalla tapaa kuin joskus. Mutta se, tiedätkö, se ymmärrys siitä, että tältä alustalta mä en osaa lyödä lobivetsillä, tai mä en voi yrittää sellaista, että se tulee tuohon greeniin alkualaan se pysähtyy. Koska usein se, että sä valitset sen lyönnin, vaikka sä löysit sen hyvin, niin sä oot lukenut sen tilanteen niin päin helvettiin, että se ei tule ikinä niin kuin toimimaan. Siellä on ehkä sellaista, mitä niin kuin klubipelaajat ei ehkä ymmärrä. On. Ja siis lähipeliosaaminen on vaan aika usein heikkoa, koska se range on niin kiva paikka kuitenkin. Ja siinähän on eniten mun lyhyellä kokemuksella se, että eniten pystyy auttaa keskiarvopelaajaa siinä, että menee lähipelikriinille. Vietsi paljon asiakkaita sinne? No jos ne suostuu menemään. Tosi moniaan tulee ja haluaa mennä rangeille, mutta ne missä saa sitten, jos on sellaisia tunteja, missä on niin kuin lähipelitreenejä, niin tuntuu, että melkein niissä eniten saa ihmisiä oivaltamaan ja tajuumaan ja parantamaan sitä peliä. Chippaaminenhan ei myöskään ole hirveän monimutkaista. Ei, se on niin kuin loppujen lopuksi aika helppoa. Me pidettiin rinkus semmonen naisille, semmonen joka keväinen lähipelitapahtuma, niin jokainen meistä otti kilpapelaajista yhden rastin. Mun rasti oli tavallaan niin kuin lyöntivalinta. Siinä mä kerroin heille niin kuin sitä, että se monesta paikasta, vaikka se olisi kevyttä raffiakin, että jos se nurtsi on tietynlaista, että se ei ole tuuheeta, niin siis se, yritin kertoa niin kuin kauniisti, että te olette niin huonoja, että niin kuin ainoa oikea ratkaisu tästä olisi putata. Että se on aina niin kuin varmin, kunhan nyt ei ole mitään tuuheita raffia tai bunkkeria välissä, mutta se, että kyllähän niin kuin jokaisen golfarin kannattaisi opetella sen oma luottolyönti, joka on yleensä matala, se ei ole se korkea. Ja tavallaan pitää kuljettaa sitä palloa. Niin kuin, se, jos sä lähipelissä selvit 3 lyönnillä, niin sekin on yleensä aika fine vielä. Kyllä. Joo, ja sitten opettelee sen yhden chipin ensin. Mutta mä luulen nyt, että vältytään myös teknisiltä ongelmilta, kun me ei tiedetä yhtään tällä meidän uudella ohjelmalla, että mitä tästä ääninauhastakin tulee, niin olisiko parasta pistää pakettiin tätä. Pistetään homma pakettiin. Jaksoa. Se ensimmäisen Yksi kysymys, koska tää oli fanitoive jo siinä vaiheessa, kun mut sainattiin. Niin sä voit nyt kertoa kaikille, kun Talmassahan on semmoinen ongelma ollut, että kun puhutaan selkätuulesta, kun mä oon puhunut selkätuulesta. Painaa stoppia ja sit sä aloitat uuden aiheen. Joo, mutta kun tää on tämmönen loppukevennys, älä nyt huolehdi siinä. Niin kerro nyt kaikille, että mitä tarkoittaa, kun on selkätuuli. Tää on talmalaisille kohdistettu, mutta jos ei joku muu tiedä, niin sitten. Selkätuuli tarkoittaa sitä, että kun seisot pallolla, ei se kun kävelet pallolla, vaan kun seisot siinä pallon päällä, niin mistä se tuulee? Se tuulee sinun selästä. Eli vasemmalta oikealle oleva tuuli. Se on oikeakätisille pelaajille, vasemmalta oikealle. Oikeakätisille pelaajille selkätuuli olisi nimenomaan päinvastoin.
Onko Talmassa yes. sellainen käsitys, kun sä kävelet, niin se tuuli osuu sinun selkään? Joo, se on iso osa käsittää sen myötätuulena, joka on hyvin hämmentävää. Paras selitys, mitä mä keksin silleen, että onhan se pyöräilyssäkin myötätuuli, mutta mä en tiedä, miten pyöräily ja golfi hirveästi linkittyy keskenään. Mutta joo, tää oli loppukevennys. Okei, selkätuuli on tosiaan sivutuuli. Ja sitten toinen niin vaihtoehto olisi niin naamatuuli, vai mitkä sitä nyt? Onko sille joku toinen nimi? Sitä ei oikein käytetä, koska selkätuuli on vaan se, että esimerkiksi rangeillä kun on selkätuuli, niin sehän on se pahin mahdollinen. Kyllä. Näin se on. Katsotaan, miten editointi sujuu. Ja tämä jakso toivottavasti löytyy ainakin Spotifysta. Ja katsotaan, jos vaikka YouTubeakin törkkää. Hei, kiitos. Noniin. Lähdetään jatkamaan seuraavien jaksojen osalta. Sitten uudestaan. Loistavaa. Moi moi. Moi moi.